Missä se? Voinko mä kässä? Katot sä tavari. Tollas. Pulpaa vasen. Kässä. Se on yksi. Lavi. Sai sen. Eikö se oo pikkuhuoneessa vai? Selkä tulee. Awesome. Sai molemmat. Iso. Saatiin nokki. Siinä fightaa 2 tiimiä. Mä menen kiinni. Siellä talossa 2 äijää. Mä pyörähdän ympäri tästä. Awesome. Watch No, out. eritti 2 tiimiä. Pihassa. Nokkeja. Tää iso talo just. Tulkaa kiinni tähän. Ja fightaa edelleen. Tulkaa. Ei vittu. No mä jäin tähän. Noin. Pikkuhuone. Joo. Nokkii siinä ovella. Watch out. Tää ovi. Kuoliks? Oliko toi Fini? Kuoli. Joo, kuoli. Kuoli. Se Finikin kuoli. Oliks kaikki vai? Tai kun se... No, se Ei oli oo vika, se oli ketään vika. Joo, se oli kaikki. Tettyy. Joo, mä peiton. Kevä tappassa. Siinä voi olla useampikin. Joo. Niin, mutta tapetaan nää. Mikä Missä talo? ne? Tässä on Joo, tässä on pieni sitä huutti. Huutti. Joo. Mä mölletän. Tästä talosta. Siinä huutti. Jäi. Lisää. Tässä on hutissakin. Toinen. Huutti, kuoli. 2 nokki. Tässä saattaa mulla olla. Kleerataan. Joo, Mä mulla. menen nyt. Kleerataan. Ampuu tuolla. Hutti on. Awesome. Kuoli. Krässäs. Toinen auto. Smoke. Joo, ne crashas. Ja mä hiilaan. Mä en päätä mitään muuta. Mä oon lovi. Vasemmalta. Niin. Lavi. 2 nokki. 2 nokki. Iso Vika. lovi. Viimeinen. Nice. Iso. On nice. hyvä! Kamaa ja tuo. Se on nyt huuettu. Ihan hemmetin hyvin vedetty. Savuja ois kiva. Mä laitan koko. Thank you. Joo. Paitan ihan... Ja Myöllä helvetin kunnosta. kovaa DPS. Mulla on laga ihan vituusti. Nyt käydään hokee vittu ihan joka ikinen näistä vihusta. Kierretään seuraavaksi Ampuu selkää. alhaalla. Thank you. Jätetään tää ylähilli. Mennään selästä kattoo kaikki. Watch out. Tulee auto meille. Puske. Autopuske. Älkää overpeakatko, ettei tuo enää toinen kova. Jää. Mä node. Pre-node. Ei taho niin, Ja sain yhden nokin. 2 äijää. Mulla on 1. Mulla. Siinä auto. Kuulla. Laitan autolle node. Autolla vielä. Nokki. Autolla 1. Lavi kuoli. Hyvä. Ei Täällä ole. tulee nade. Taas. Täällä puske. Joo. Mitä vittua vihu? Antakaa nyt hetki hengittää. Ne ei antaa meidän riiseltä. Otetaan kaikki fragit mitä on tarjolla. Hei, tää on ihan vitun tärkeä peli, koska me sössittiin äsken. Meidän pitää mennä vaan hokeen näitä frageja. Hypätkää auto. Jos me halutaan qualifya, pitää vaan mennä oikeesti hakee. Mä käyn hakee kulma siihen. Vasemmalle, ne saattaa tulla sona. Watch Täällä out. olikin on. Joo. Joo, Mä mulla on yritän tässä ottaa compoundissa. nokkia teille. Joo, tossa alhaallakin Se on alhaalla. vituusti. Tässä compoundilla on vituusti. Niin jo. Ja tässä mulla stepit tässä kivellä. Älkää menkö liian syvällä. Täällä Joo, on hotilla. mä käyn finattaa jo tähän. Jos Joo. Sain. Pinata. Tässä mun hillillä on. Lavi. Tää. Watch out. Mua ammutaan se hilliltä. Mä hiilan. Hyvä. No niin, vasemmalla. Lisää. Mä tuon otto. Hyppäs Täällä ulos. on ulkoa lavi. Toinen tulee Lavi. ulkoa. Nokki. Täällä tulee. Puoli. Joo, kuule. Se. Onks no hillejät vielä hillillä? Hillillä. Pitäis On olla. ne zonessa. Oi. Vasemmalla, ne on tullut vasemmalla. Selkä tonella. Watch out. Mä voin hiilata tossa. Ne on just ne hiljajat. Joo, ne on Mä tullut otan auton, kontsaan. mä tuun kanssa. Ota Angle sieltä vasemmat puolelle kompani. Jaa. Mä menen vasemmalle. Mä menen tähän Tulla päällä. hillelle, tai nää kivet. Me. Päällä nokki tohon. Missä ne on about? Mä menen ajan päällä. En tiedä. Mäkin hyppännyt. Onks tää Mulla on päällä mulla? nokki, joku menee tonne. Mä en tänne vasemmalle. Talon takaa. Tässä isossa talossa oli. Ja Watch Se talon on takaa. moke, tää tulee se moke. Mulla. Kaksi äijää talo. Joo, tässä päällä on 1. Se meni nokki. Tuu sinne huoneeseen. Tuoks mä kiinni vai pelataanko mä? Tuva. Juu, no, Varmaan. mä otin sinne. Nokki. Kuule, menevä. Iso. Meidän Hillelle lisäksi saattaa tulla se toinen. meillä 2 elosena.
Awesome. Niin Hilli ja sitten oli tuo Mä sanon. takana. Mennään hakee Hilli. Mä sanon. Ei, Tässä on Hilli kaksi kuoli jo. näitä. Hilli kuoli jo. Hilli kuoli, se on sama tiimi, se on sama tiimi. Mulla ei bensaa, mennään Ne on zonelle. täällä vasen. Juoksee tässä edes hutilla. Tuota. Ylempää toi. Tää kivi on lovi, kivi on Mulla ei lovi, ihan bensaa. lovi, kivi Joo, on mulla ei lovi. bensaa. Ja, Meni takaisin. Pilmi Aaro jo. me auta, kivi on lovi. Joo. Vammataan tuo Hilli. Overwatch. Herutettu se, se on tuo kivi. Watch out. Jeto puske se Mä lähellä. nautin sinne Puske vai kivelle. se oli Se on ihan lovi. lovi, se on niin lovi, se on niin lovi. Ja iso. Vika kivi siellä. Mä kaadan kivi. Awesome. Tästä videosta pelissä. Helvettiä. Siis kuinka monta me tapettiin? 8! Mitä vittua, kingi? Mitä vittua? Ei jumalauta. 20 000. Ja vitu härkä peli.